kellossa raksahti jokin, ja sanansaattajat tulivat luokseni. En tajunnut aivan heti heidän tulleen. Aluksi luulin vain, että kello oli mennyt rikki. Mutta sitten huomasin sen jatkavan tikitystään ja arvatenkin näyttävän oikeata aikaa. Samassa tunsin, että huoneessa kävi läpiveto. Aloin ihmetellä itsekseni, mikä on sellainen ilmiö, joka panee kellon reistailemaan ja aiheuttaa huoneessa läpivetoa. Istuskelin ajatuksissani tuolilla sohvan vieressä ja tuijotin kelloa. Minuuttiviisari oli 9 kohdalla ja tuntiviisari 4 lähettyvillä. Kello oli siis 4:04. Kellon alla roikkui seinäkalenteri, jonka lehdet rahisivat, aivan kuin huoneessa olisi puhaltanut kova tuuli. Sydämeni takoi vimmatusti ja pelkäsin pyörtyvän. Minun on saatava hieman vettä, minä sanoin. Vierelläni oli pieni pöytä, jolla seisoi vesikannu. Ojensin käteni ja tartuin kannuun. Vesi saattaisi auttaa, minä sanoin. Ja aloin tuijottaa veteen. Silloin tajusin, että sanansaattajat olivat tulleet ja että en pystynyt erottamaan heitä vedestä. En uskaltanut juoda sitä, koska olisin saattanut vahingossa juoda sanansaattajan. Mitä se oikein merkitsi? Se ei merkinnyt yhtään mitään, sillä vain nesteitä voi juoda. Ja ovatko sanansaattajat muka nestettä? Voin siis juoda vettä, siinä ei ollut mitään pelättävää. Mutta minä en löytänytkään sitä enää. Kävelin ympäri huonetta, etsiskelemässä. Yritin tunkea suuhuni nahkaremmin, mutta se ei ollut vettä. Työnsin suuhuni kalenterin, mutta sekään ei ollut vettä. Päätin viitata kintaalla koko vedelle ja alkaa etsiä sanansaattajia. Minkä näköisiä he olivat? Muistin, että en ollut pystynyt erottamaan heitä vedestä. He siis näyttivät vedeltä. Mutta minkä näköistä vesi on? Pysähdyin ja aloin pohtia.
Tuossa se vesi on, sanoin itsekseni. Mutta siinä ei ollutkaan vettä, vaan korvani, jota oli alkanut kutittaa. Kumarruin tunnustelemaan kaapin ja sängyn alta. Ehkä vesi tai joku sanansaattajista sattuisi olemaan siellä. Mutta löysin kaapin alta pölyn keskeltä vain pallon, jonka koira oli pureskellut puhki, ja lasin sirpaleita. Tuolin alta löysin puoliksi syödyn lihapullan. Söin sen ja tunsin oloni paremmaksi. Tuuli oli melkein lakannut puhaltamasta. Kello raksutti verkkaisesti ja näytti oikeaa aikaa. 4:04. No, sanansaattajat ovat siis lähteneet, sanoin itsekseni. Ja aloin vaihtaa vaatteita lähteäkseni kylään.